Hyvät katsojat sekä täällä Hämeenlinnassa että Yle Areenassa. Lämpimästi tervetuloa seuraamaan uutta liike-elämän keskustelufoorumia Kasvuareenaa. Suomessa on maailman huippuluokan osaamista, mutta miten se muuttuu kannattavaksi liiketoiminnaksi? Korkeakoulujen laboratorioissa syntyy päivittäin innovaatioita, jotka voisivat mullistaa kokonaisia toimialoja. Mutta liian usein ne jäävät tutkimusraporttien sivuille. Samaan aikaan yritykset etsivät uusia teknologioita, osaavaa työvoimaa ja kumppaneita, jotka auttaisivat viemään liiketoiminnan seuraavalle tasolle. Ongelma ei ole osaamisen puute, ongelma on siinä, miten nämä kaksi maailmaa kohtaavat. Tämä paneeli tuo yhteen ne tahot, jotka ovat onnistuneet rakentamaan siltoja tutkimuksen ja liiketoiminnan välille. Kutsutaan keskustelijat lavalle vastaamaan kysymykseen. Tohtorit ja yritykset, kaukana toisistaan vai täydellinen match? Lämpimästi tervetuloa seuraamaan Hämeen ammattikorkeakoulun tuottamaa keskustelua. Tohtorit ja yritykset, kaukana toisistaan vai täydellinen match? Meillä on täällä 3 keskustelijaa. Jos aloitetaan tästä vierestä, niin tässä on Jussi Kajala, joka on suomalainen teknologiajohtaja, jonka yritys 3D Bear yhdistää tekoälyn, virtuaalitodellisuuden ja pedagogiikan uudenlaisiksi oppimiskokemuksiksi. Kajala on valmistunut Cambridgein yliopistosta materiaalifysiikan tohtoriksi ja hänellä on yli 10 vuoden kokemus kasvuyrityksen rakentamisesta. Jussin perustama 3D Bear on kerännyt yli 4,5 miljoonan euron rahoituksen ja tuonut markkinoille Simuna-simulaatio-oppimisalustan, jota käyttää jo 1/4 Suomen ammatillisista oppilaitoksista. Hän on intohimoinen teknologian demokratisoija, joka haluaa vauhdittaa osaavan työvoiman kasvua globaalisti. Seuraavana puhujana on Heidi Ahokallio-Leppälä, joka on Hämeen ammattikorkeakoulun vararehtori. Hän johtaa HAMKin koulutusta ja tutkimusta 2030-luvulle, mikä tarkoittaa digitalisaatiota, yhä tiiviimpää kansainvälistä yhteistyötä ja entistä vaikuttavampia tuloksia yhdessä yritysten kanssa. Tähän liittyy myös ammattikorkeakoulujen oman tohtoritutkinnon kehittäminen, jolla halutaan nostaa koko Suomen kilpailukykyä. HAMKin vararehtorina Heidi vastaa TKI-toiminnasta, kansainvälistymisestä, osaamisen johtamisesta, koulutuksesta, henkilöstöhallinnosta sekä globaalista koulutuksesta. Ja siellä kauimpana istuu Tuomas Meriniemi, joka on koulutus-, elinkeino- ja työllisyyspolitiikan erityisasiantuntija Tradenomeilla. Tradenomit on tradenomien oma liitto ja yhteisö, jossa on yli 33 000 jäsentä ja jonka tavoitteena on varmistaa tradenomeille maailman paras työelämä ja osaaminen. Tradenomit on yksi Akavan nopeimmin kasvavista liitoista. Tervetuloa kaikille. Kiitos. Minä olen kehittämispäällikkö ja dosentti Maria Lassila-Merisalo Hämeen ammattikorkeakoulusta ja juonnan tämän keskustelun. Tohtorien määrä on kaksinkertaistunut Suomessa 2000-luvun aikana. Opetus- ja kulttuuriministeriön tutkijanuria koskevan selvityksen mukaan suomalaiset tutkijat tekevät kansainvälisesti vertaillen keskimääräistä enemmän pätkätöitä, ja työttömien tohtorien määrä kolminkertaistui vuosien 2006–2015 aikana. Valtaosa tohtoreista työllistyy edelleen korkeakoulusektorille. Menneisyyden valossa voidaan siis yleistää, että suomalainen työelämä on suhtautunut tohtoreihin melko nuivasti. Itsekin vastaväitelleenä työnhakijana sain kuulla närkästyneen läksytyksen siitä, kuinka hyödyttömiä me oikeita töitä osaamattomat teoreetikot olemme. Viime vuoden alussa hallitus kuitenkin lanseerasi 1000 uuden tohtorin hankkeen. Kysyn nyt hieman provosoiden, mihin ihmeeseen tässä vielä tarvitaan ammatillisia tohtoreita, kun nykyisiä akateemisiakin tohtoreita tuntuu olevan vähän liikaa. Kuka haluaa vastata? No, minä voin aloittaa jo. Hyvää päivää kaikille, ilo olla täällä Kasvuareenassa. Mun unelma tutkija tiedemies on Nikolai Tesla, joka on ollut esikuva. Hän New Yorkissa Long Islandilla rakensi Tesla-koileja ja valjasti todella kokeellisella tutkimuksella sähkön ihmiskunnan käyttöön, jolla on merkittävää infrastruktuurihyötyä, johon meidän kaikki, aika moni tietotekniikka nyt perustuu. Ja tällaista mun mielestä tutkimuksen ja tieteen tekemisen pitäisi olla. Ja ehkäpä tässä niin kuin akateemisessa tutkimuksessa sitten yksi erityispiirre, mikä on haastavaa tällä hetkellä, on se, että tieteellisistä vertaisarvioidusta julkaisuista on tullut itseisarvo.
Ja nämä indeksit, millä mitataan sitten onnistumista ja rahoitusta, ne merkkaa, eikä se, että sähkö saadaan ihmiskunnan käyttöön. Ja sitten kun eriytyy se, että mitä tehdään tavallaan toisessa päässä ja toisessa päässä, niin se ei ole hyvästä. Kun taas innovaatiotutkimus näyttää, että silloin syntyy keksintöjä ja teknologiaa, kun monen alan osiot törmää yhteen, tuodaan yhteen paineen varrella. Ja mun mielestä tämä ammatilliset tohtoritutkinnon esitys on erittäin tervetullut lisää tähän keskusteluun, koska se lisäisi tätä törmäyttämistä ja parantaisi näiden niin kuin ehkä maailmoiden eroa. Kiitos Jussi. Heidi, ole hyvä. Voisin jatkaa tästä, mitä Jussi sanoi, koska loistava puheenvuoro. Ja mä jos katson tätä niin kuin ihan globaalisti, että millaisia tutkintoja tänä päivänä maailmalla on, niin meillä on tässä suomalaisessa järjestelmässä sellainen haaste, että meillä on nimenomaan niin kuin yhdenlaista tutkintotyyppiä ehkä enemmän. Jos ajatellaan, että meillä on laaja skaala maailmalla, on enemmän sitä ammatillista puolta ja sitten sitä akateemista puolta, niin meiltä Suomesta puuttuu tämä ammatillisen puolen tutkinto, mikä just nimenomaan tuottaisi tätä, mitä Jussi tuossa totesi, että nimenomaan nämä innovaatiot, uudet tuotteet, palvelut olisi siellä niin kuin se tavoite. Ja jos mietitään sitä, että Suomen kasvu, onko se nyt 17 vuotta, niin ei ole kasvua saatu aikaiseksi, niin kyllähän meidän jotain täytyy tehdä. Ja tässä jos ajatellaan ammattikorkeakoulujen ehkä tässä kohtaa sitä hyödyntämättömyyttä, niin tälle meidän mielestä on niin kuin tilausta ja paikkansa. Ja erityisesti se, että me lähdetään rakentamaan tämmöisiä niin uusia vaikka proof of concept-tyyppisiä ajatuksia, että me pikkasen niin kuin mentäisiin sinne soveltavamman puolelle, hyödyllisyyden puolelle. Mä en sitä väitä, etteikö akateemisella tutkimuksella ole paikkansa. Se on ehdottomasti tärkeää, perustutkimusta tarvitaan, mutta myöskin tämä ammatillisen puolen ja enemmän niin kuin soveltavan, erityisesti yrityksiin niin kuin kohdistuvan tutkimuksen, niin sitä me tarvitaan kyllä lisää. Kiitos. Tuomas. Joo, mä toisin mukaan vielä niin inhimillisen pääoman käsittäisin niin osaamistason nosto, mitä niin ollaan ennen kaikkea ehkä nuorten osalta keskitytty puhumaan tällä hetkellä, eli nuorten korkeasti koulutettujen määrän kasvattaminen ja tavoittaminen niin 50% nuorista korkeakouluasteen, mutta se, että se ei itsessään ole sitä osaamistason nostoa, vaan siihen liittyy myös se, että me tarvitaan niin myös yhä syvempää ja korkeampaa osaamista tavallaan niin laajemmalla pohjalla. Ja ehkä tämä pohjustus tavallaan tähän, että miten yritykset olisi valmiimpia ottamaan, niin tavallaan myös se, ehkä se herättely tavallaan tämänkin keskustelun kautta siihen, että kyllä monta kertaa voisi olla paikallaan pohtia sitä, että mitä löytääkin se tavallaan se seuraava steppi siinä niin yrityksen kehittymisessä ja kasvamisessa tavallaan sen osaamistason noston kautta. Ja siinä tullaan tähän tavallaan se, että ammatillisten tohtoreja ja tohtoritutkinto tavallaan niin polkuna ja ratkaisuna myös siihen. Tämä on loistava, mitä Tuomas otit esiin, koska jos me ajatellaan sitä, että mitä me ollaan vähän mietitty, että millainen tämä ammatillinen tohtoritutkinto voisi olla, niin se nimenomaan lähtee tuosta, että se työelämä on se laboratorio. Se on nimenomaan se, missä niitä ratkaisuja haetaan ja mietitään. Ja kaikki se tieto, mitä sieltä työelämästä myöskin on saatavilla, niin se käytetään hyödyksi. Et se on niin kuin mun mielestä siinä niin kuin se kaikista mielenkiintoisin asia. Ja sitten lähtökohtaisesti ei vaan se opiskelija, joka on niin sanotusti se työelämän osaaja, niin opi, vaan se koko työyhteisö voi oppia. Ja toi on niin kuin mun mielestä erittäin hyvä pointti, että nimenomaan se osaamispääoman nostaminen, koska sitä inhimillistä osaamispääoman nostamista me kyllä tarvitaan. Erityisesti PK-sektorilla, jos ajatellaan, niin siellä se haaste on ehkä suuri. Mä palaan vielä tuohon, Heidi puhui tästä kansainvälisestä aspektista, niin kun vastaat HAMKin globaalista toiminnasta, niin minkälaisia haasteita Suomen koulutusjärjestelmä tuottaa sitten näissä kansainvälisissä kontakteissa? No sanotaan näin, että mehän ei ole kauhean yhteensopiva. Jos lähdetään ihan vaikka sieltä nimiketasolta, että meillä on niitä professorinimikkeitä ja meillä on maisterinimikkeitä, että kyllähän me vähän hassulta näytetään, mitä kauempaa niin kuin meitä katsotaan. Tuli Singaporesta tuossa viime viikolla ja siellä ihan sulassa sovussa järjestelmät keskenään niin kuin toimii, oli ammatillisempaa ja akateemisempaa tutkimusta ja maisteri on maisteri ja professori on professori, ei siinä niin kuin sen enempää. Et kyllähän niin kuin siinä mielessä ja sitten muistan silloin aikanaan, kun me lähdettiin koulutuksen reformeja myymään ympäri maailmaa, niin kyllähän me ensimmäiset tämmöisissä kilpailutilanteissa niin kuin selitettiin suomalaista koulutusjärjestelmää. Että se oli niin kuin siinä mielessä, että kyllä me niin kuin, ja sitten jos ajatellaan, että kuinka paljon tällä hetkellä maailmalla on rahoitusta saatavilla, niin kyllä se, että meiltä puuttuu tällä hetkellä ne tohtoritutkinnot, niin kyllä se näkyy siinä, että niin kuin kovien kilpailujen rahoituksen saaminen, taso riittää, mutta se vaan että mikä se nimike on, niin sillä on merkitystä. Joo, tässä
kansainvälisessä yhteydessä niin on monta seikkaa. Ehkä sellainen niin kaikkea tradenomian näkökulmasta on mielenkiintoinen pohtia, että miten sitä työyhteisön kehittämistä ennen kaikkea, koska se on kuitenkin se tradenomin tuoma kulma ja tavallaan liiketoiminnan kehittämisen kulma, että miten liiketoimintaa ja johtamista viedään eteenpäin, ei niinkään sitä TK-toimintaa ehkä siinä tavalla tai TKI-toimintaa tavallaan yrityksessä. Ja tästä tulee tavallaan tämä kansainvälinen vertailu, miksi vaikka Yhdysvaltoihin, missä tohtorin tutkinnon määritelmä on paljon laajempi ja moninaisempi kuin Suomessa ja tullaan myös siihen, että huomattavasti enemmän muun muassa tehdään tohtorin tutkintoja juurikin liiketalouden ja johtamisen sektorilla, mitä pääpiirteissään Suomessa tehdään. Ja kiva, kun nostit vielä tämän tutkintonimikkeet, että tässä niin se ehkä se yksi iso polku, että kyllähän se on se ylempi ammattikorkeakoulututkinto, YAMK ja toivon mukaan maisteri AMK, että se on se niin pää, että tavallaan että saada se auki se väylä siihen, että työelämä tunnistaa myös sen ylemmän ammattikorkeakoulututkinnon yhä vahvemmin ja sen kautta myös se polku kohti tohtoritutkintoa olisi niin myös vahvempi ja selkeämpi, niin on tämmöinen niin käsi kädessä kulkeva polku. Mä voisin palata tuohon törmäyttämiseen. Mä mietin omia opintojani, kun mä olin Cambridge-yliopistossa muun muassa geofysiikkaa opiskelemassa, niin se oli erittäin vahva yritysyhteistyö. Monet mun silloisista luokkakavereista on töissä Shellillä ja Oy-yhtiöillä erilaisissa seismisissä niin kuin mittausjutuissa. Ja sitten mä sen jälkeen tulin teknillisen korkeakouluun, joka muuttui Aalto-yliopistoksi. Ja siellä oli ehkä yksi parhaita aspekteja oli tällainen tohtorikoulu, jossa tuli sitten yritykset ja kertoi niin kuin heidän ongelmistaan ja tuli monesta eri niin kuin, tutkinnosta ihmisiä pohtimaan, että miten me ratkaistaisiin näitä ongelmia. Niin tätä voisi kehittää merkittävästi. Tähän on niin sanottu DARPA-malli, jossa Yhdysvalloissa puolustusteollisuus yleensä ratkaisee suuria ongelmia, vaikka stealth-hävittäjän kehittäminen, niin että sinne tuodaan niin kuin parhaat osaajat eri toimialoilta. Niillä annetaan joku tehtävä, jota ei tarkkaan määritellä, vaan niin kuin goalit, että tehkää tämä. Ja sitten joku aikapaine. Niin tätä kun me saataisiin paremmin tähän mukaan, tähän tohtorikouluihin, niin tämä olisi aivan erinomainen, tosi makeakin juttu, mitä me voitaisiin nyt tässä ammatillisessa tohtoriehdotuksesta tehdä. Ja nostan tosiaan vielä sen törmäyttämisen, että niin kuin mikä minusta on huonoa. Huonoa on purismi. Ajattelemme, että nyt meillä on tiede vain tiedettä varten ja siihen ei saa koskea pahat ilkeät yritykset. Tällaisessa ajaudutaan siiloihin. Tällaisessa niin kuin mennään sellaiseen, että sitten on ihmiset omissa kopeissa, jotka koodailee siellä 4 vuotta pois kosketuksesta tosimaailmasta. Tätä pitää muuttaa. Tätä pitää pyörää rikkoa jollain tavalla. Näin ei saa olla. Ja toisessa päässä on sitten nämä DARPA-mallit, jossa sitten ymmärretään innovaatiotutkimuksen idea. Että silloin tulee innovaatioita, kun ihmisiä eri lähtökohdista tulee yhteisen haasteen päälle. Ja tämä pitäisi saada jotenkin paremmin sisällettyä siihen ehdotukseen. Kiitos. Mä olin just sanomassa, että Heidillä on varmaan jotain sanottavaa tähän asiaan. Loistavaa, mitä Jussi sanot. Siis, jos mä mietin vaikka, että miten meidän niin kuin maisteritutkinto, meidän YAMkin tällä hetkellä toimii, niin sehän lähtee just tuosta, että tavallaan niin kuin siellä on todella paljon yrityksen osaavaa työvoimaa, jotka opiskelee ja he niin kuin tavallaan vaihtaa ajatuksia ja jokainen sitä tavallaan laajentaa sitä omaa osaamistaan jatkuvasti. Ja tässä 12 ammattikorkeakoulun ryppäässä, jotka nyt on rakentamassa tätä ammatillista tohtoritutkintoa, niin juuri toi on se ajatus siellä, että nimenomaan monialaisissa ryhmissä tehdään yhdessä töitä, opitaan toisilta, haastetaan toisia, analysoidaan vähän laajemmin ja tavallaan tuodaan niitä niin kuin asioita, mitä sieltä niin kuin tavallaan sen akateemisen toiminnan ulkopuolelta tulee. Ja just näitä haasteita. Se oli hauska, meillä oli tämä 12 ammattikorkeakoulun yksi palaveri ja tapaaminen tuossa ja sitten yksi henkilöistä hän on Leedsistä väitellyt ja vastaavanlaisesti tämmöisen vähän niin kuin ammatillisemman, niin hän katteli sinne kattoja ja sanoi, että jaha, täällä on nämä hänen väitöskirjansa suunnitelma ilmastointikanavat. Et hän oli tavallaan, niin kuin, me tullaan juuri siihen, eli me tarvitaan tavallaan sitä osaamista myöskin niin kuin laajemmin, ei pelkästään sitä niin kuin teoreettista puolta, vaan että törmäytetään toisiamme, niin siinä on jujua. Palataanko ihan hiukan vielä? Voitko Heidi kertoa pikkusen lisää tästä 12 ammattikorkeakoulun pilotista? Sähän vedät tätä ryhmää. Joo, meillä on siis korkeakouluvisio 2040 on tuossa työn alla ja 12 ammattikorkeakoulua on lähtenyt mukaan rakentamaan ammatillista tohtoritutkintoa ja tullaan tekemään esitys nyt sitten opetus- ja kulttuuriministeriölle siitä, että miten tämä ammatillinen tohtoritutkinto voitaisiin järjestää siis 65% kaikista Suomen ammattikorkeakouluopiskelijoista opiskelee näissä ja jos ajatellaan sitä, että meidän tämä YAMK-polku voisi hyvin johtaa siihen ammatilliseen tohtoritutkintoon, niin se on hirveän luonteva väylä, kun mietitään, että
se meidän bachelor-tutkinto on todella niin kuin työelämälähtöistä. Meidän masterit on erittäin vahvasti kiinni työelämässä, niin se on todella luonteva se ammatillinen tohtori siihen sitten jatkoksi. Ja tätä me ollaan tekemässä. Ja siinäkin ryhmässä siis on mielenkiintoista se, että väkihän ohjaa väitöskirjoja jo tällä hetkelläkin, että siitä ei ole kysymys, etteikö sitä osaamista olisi. Tämä työelämälähtöisyys on kyllä tämä niin ammatillisen polun se keskeinen juju ja tavallaan tämä niin tavallaan se, että miten kuvasitkin tavallaan sitä, että miten se lähtee niin bachelor-tavalla kohti masteria ja tavallaan tulee myös se niin väijämätön palasia myös matkan varrella siitä, että työelämäkokemusta kertyy myös niin sehän on se luontainen ja tavallaan myös se, että miten itsekin odotan todella suurella mielenkiinnolla sitä 12 ammattikorkeakoulun esitystä ja mallia siitä, koska mun mielestä se on niin se, mikä avaa tämän keskustelun, koska tämä on nythän tavallaan keskustelu, mikä tämän niin ammatillisen tohtorikoulutuksen ympärillä pyörii, niin on hyvin sellaista niin ideologisen tasosta. Mutta sitten kun mennään niin käytännön tasolle ja aletaan pohtimaan sitä, että mitä se käytännössä on ja miten se eroaa siitä, mitä ollaan totuttu ymmärtämään tohtorin tutkinnon osalta, niin päästään tavallaan siihen ytimeen ja siihen niin asiassa eteenpäin. Ylemmät ammattikorkeakoulututkinnot eli YAMK-tutkinnothan tosiaan tuli Suomeen jo vuonna 2005, mutta niiden tunnettuudessa on ehkä edelleen vähän haasteita. Niihin liittyy monenlaista tietämättömyyttä ja väärinkäsityksiä. Vasta pari viikkoa sitten yhden suuren yliopiston viestintäjohtajalle sain kertoa, että YAMK vastaa maisteritutkintoa, eli viestintäjohtajalla ei ollut tämmöinen asia tiedossa. Tuomas, kertoisitko vähän, että miten sä näet sen niin kuin YAMK-tutkinnon merkityksen tradenomien urakehityksessä ja mikä se vaikuttavuus siellä on? Joo. Tämä on ihan ydin tavallaan tässä koko ammatillisen polussa ja se, että kuinka hyvin se ylempi ammattikorkeakoulututkinto on löytänyt paikkansa. Eli meidän jäsenten näkökulmasta niin 1/4 suorittaa tai on suorittanut ylemmän ammattikorkeakoulututkinnon, eli käytännössä niin kuin, että ovat jatkaneet ylempään korkeakoulututkintoon. Ja se niin kuin vahvistaa myös sitä meidän pohdintaa ja signaalia siitä, että me ollaan muun muassa tehty laajoja selvityksiä siitä niin yrityksien HR-näkökulmasta kuin sitten meidän jäsenten näkökulmasta sekä sitten myös suuren yleisön näkökulmasta siitä, että miten ylempi ammattikorkeakoulututkinto tunnetaan ja tunnistetaan. Ja kyllä siellä nyt huolestuttavia oli tavallaan, että ei niin kuin isommasta yleisöstä niin oli niin kuin merkittävä määrä, että ei ole koskaan kuullutkaan. Ja vastaavasti sitten se, että HR:n osalta tuli niin kuin, yrityksen osalta niin hyvin vahvaa signaalia siitä, että käytännössä ylempi korkeakoulututkinto yliopistosta on aina pätevämpi joka ikiseen tehtävään, jopa ihan suorittavinkin työtehtäviin tavallaan, että mikä tavallaan ei niin kuin välttämättä tässä korkeakoulututkintoa tarvikaan. Eli tavallaan se, että se, niin kuin, tämä kulma tavallaan siitä, että miten tänne niin kuin ammattikorkeakoulututkinnolla ponnistetaan kohti tätä. Tämän kyselyn ohessa itse asiassa kysyttiin myös sitä, että minkälaisia kiinnostuksia on jatkokouluttautumismahdollisuuksia siinä portfoliossa ennen tavallaan, tai siinä kysymyspatteristossa ennen jopa kun tämä keskustelu nyt on noussut, niin oli myös se, että tohtoritutkinto ja tavallaan ehkä se, että tohtoritutkintoon on mahdollisuus tällä hetkellä edetä, mutta sehän ei ole mitenkään niin kuin ylemmän ammattikorkeakoulututkinnon kautta niin se mitenkään looginen, selkeä tai ennen kaikkea toimiva. Mutta silti tavallaan tässä näkökulmassa meidän jäsenistä 3% ilmoitti. Ja käytännössä jos otetaan se tuossa alussa mainittu päälle 30 000 jäsentä, niin 1000 meidän jäsenistä olisi kiinnostunut jatkamaan tohtoriopintoihin, kun tavallaan tämän kyselyn tulokset vertaa meidän kokonaisjäsen määrään. Ja tämä on niin tämä volyymi tavallaan siinä kohtaa, kun ollaan vielä sellaisessa keskustelun tilanteessa, että tämmöistä väylää ei ole edes oikeastaan niin tiedossa ihmisillä. Mutta kiinnostus on olemassa ja herännyt selkeästi. Joo, Heidille semmoinen täsmäkysymys, että nyt meillähän on täällä Kanta-Hämeessä vähän ongelmana se, että edes meillä HAMKissa AMK-tutkinnon suorittaneet ei välttämättä työllisty tähän alueelle koulutustaan vastaaviin työpaikkoihin, vaan lähtee muualle. Niin mitä ammatilliset tohtorit voisivat sitten niin kuin Kanta-Hämeessä merkitä? No mä sanon sitä, että jos ajatellaan, että meidän PK-sektorin yrittäjät lähtisivät nimenomaan suorittamaan näitä ammatillisia tohtoritutkintoja, niin sehän tarkoittaa sitä, että koko alueen jalostusarvo nousisi. Eli tavallaan saataisiin semmoisia tuotteita ja palveluita täältäkin maailmalle, joilla on niin kuin mielenkiintoa ja kehityspotentiaalia. Mikä tarkoittaa sitten sitä, että alueen elinvoima kasvaisi. Se toisi lisää myöskin sitten houkuttelisi uusia yrityksiä tänne. Se tarkoittaisi sitä, että tänne tulisi työntekijöitä lisää. Se tarkoittaisi sitä, että alue olisi kiinnostavampi ja näin. Et kyllä mä lähtisin niin kuin siitä, että PK-sektorin jalostusarvon kasvaminen olisi ihan se keskeinen niin kuin tavoite tässä.
tässä ammatillisissa tohtoritutkinnoissa ja se innovaatiokyvykkyyden lisääminen, koska me tunnistetaan esimerkiksi se, että Kanta-Hämeessä tällä hetkellä, jos me puhutaan vaikka innovaatiorahoituksesta, vaikka Business Finland-rahoituksesta, niin maakunta ei näyttäydy siellä niin kuin kärkipäässä, päinvastoin ollaan ehkä vähän toisessa kulmassa, tai saatikka, kun puhutaan sitten, että me haetaan myöskin tutkimuskehittämisinnovaatiokumppaneita omiin tutkimuskehittämishankkeisiimme, niin tällä hetkellä valitettavasti niin kuin Kanta-Hämeen puolelta ei ihan hirveästi niitä löydy. Onneksi löytyy kuitenkin, mutta enemmänkin saisi olla. Ja tavallaan se olisi se näky, että nostettaisiin sitä osaamistasoa, osaamispääomaa alueella, mikä houkuttelisi sitten jatkossa myöskin niin kuin entistä kovempia yrityksiä. Jussi, mitenkäs sä näet, tavallaan Heidi nosti esiin tässä nyt PK-yritykset, niin millä tavalla sen ammatillisen tohtoritutkinnon pitäisi pystyä ikään kuin joustamaan sitten esimerkiksi eri kokoisten yritysten tarpeiden mukaan ja miten se pystytään tekemään niin, että se on aidosti relevantti ja hyödyllinen? Onko sulla siihen ajatuksia? Ja, kyllä, ja se varmasti riippuu yrityksen kokoluokasta, että meidän yritys 3D on noin 1 miljoonan vaihtoa 10-15 ihmistä töissä ja meillähän niin kuin ei pysty olemaan täysin pelkästään niin kuin tutkimus- tai kehitystehtävässä, vaan kaikki joutuu tekemään sitten sitä varsinaista työtäkin sitten siinä työn ohella. Niin tämä jousto varmasti meidän koko luokan yrityksissä on erittäin tärkeää. Ja toki sitten niin kuin on yrityksiä, joilla on erilaista kasvuhalukkuutta ja skaalautumishalukkuutta. Ja me ollaan siinä akselilla taas sitten ihan siellä isoimmassa päässä, että me ollaan myös Kanta-Hämeen alueella TKI-hankkeessa mukana ja meille lupaan jo tässä, että voidaan ottaa vaikka 2 ammatillista tohtorikoulutettavaa meille yhtiön mukaan, jos tällainen aloite lähtee käyntiin, että kyllä niitä tarvitaan ja tähän tämä maailman muutosvauhti on tosi kova. Nyt meillä on isoja juttuja tekoäly, joka muuttaa vaikkapa meidän koulutussektorialalla sisällöntuotantoliiketoiminnan aivan täysin. Ja siihen se niin kuin kurantin osaaminen, saaminen on äärimmäisen tärkeää. Ja niin kuin yrityksen kilpailukyky voi käytännössä täysin muodostua siitä, että osaatteko te nyt ottaa tätä käyttöön vai ette. Ja tässä sitten tämä yhteistyö, jossa meillä on käytännönläheisiä tutkijoita, jotka osaa sitten hyödyntää tätä vaikkapa tässä tekoälykontekstista, luoda tämmöisiä paikallisesti domain-spesifejä niin sanotulla RAG-tekniikalla tekoälyjä. Niin nämä on ihan oleellisia. Esimerkiksi Peter Sarlin kirjoitti Talouselämässä, että nyt nämä sektorikohtaiset tekoälyt, ketkä saa nyt nämä haltuun, niin tästä löytyy nämä liiketoimintavoittajat. Mutta mistä me löydetään osaa, jotka tuo meille näitä sektorikohtaisia tekoälyjä? Meillä onneksi on yhteistyö nyt itse asiassa HAMKin kanssa, josta me saadaan tällaista sektorikohtaista tekoälyä rakennettua 3D-perin sisällöntuotantoon, joka on todella hyvä juttu, mutta ei niitä niin vaan löydy. Ja sitten tavallaan ehkä siinä akateemisessa yhteistyössä on se ongelma, että ollaan yritetty samanlaista yhteistyötä pedata vaikka yliopistojen välillä. Mutta siellä ne kustannukset on ihan älyttömät. Maksaa satoja tuhansia, että pääsee jonkun huippututkijan kanssa, niin kuin hänen kanssaan koodailee siellä ja katsoo sitä juttua. Tai sitten niin kuin, se on liian kaukana siitä sovellusrajapinnasta, kun me tarvitaan se räki meidän käyttöön nyt. 3 kuukauden sisään, ei 2 vuoden kuluttua. On jo liian myöhäistä kilpailussa. Että tavallaan näitä juttuja niin kuin me saadaan nyt tästä yhteistyöstä AMKien kanssa ja tämä niin kuin tohtoriohjelma siihen olisi erittäin sopiva tälle alalle. Täytyy Mari sanoa, että mulla on jo itse asiassa sähköpostissa aika montakin henkilöä, jotka on ilmoittautunut ammatilliseen tohtoritutkintoon, että mulla on vaan pikkainen ongelma, kun mulla ei ole vielä siihen lupaa. Että tilanne on tällä hetkellä se, ja mikä on siinä mielessä erittäin hieno asia, että niin kuin Kanta-Hämeen alueelta ne rupeaa löytymään ja niin kuin kiinnostusta selkeästi on. Mä oon todella tyytyväinen siihen, että tämä on lähtenyt ja me tehtiin sidosryhmäkysely myöskin tuossa muutama viikko sitten ja kysyttiin tätä asiaa. Kysyttiin nimenomaan niin, tarvitsetko osaamispääomaa, tarvitsetko jalostusarvon nostoa, tarvitsetko uusia tuotteita, palveluita, innovaatioita, niin me saatiin todella hyvät vastaukset yrityksiltä, että ilman muuta näitä tarvitaan, ilman muuta ammatillinen tohtoritutkinto tässä olisi paikallaan. Meidän jäsenistä on se 1000 tulossa, joo. Mutta siis pakko nostaa hattua HAMKille, se rohkeus ja aloitteellisuus, mikä on ollut asian tiimoilta ja pohdinnan eteenpäin vieminen, niin on. Ja mun mielestä ennen kaikkea tämä alueellinen kulma, mihin ammattikorkeakoulut kaikella ketteryydellään myös vastaa ja myös niin yrityksen osalta tekoälykulma on niin yksi oleellisimmista ja niin hyvä esimerkki tavallaan siitä, että muutokset tapahtuu semmoisella nopeudella, että koulutuspoliittiset ratkaisut eivät pysy niin millään mukana, eli miten saadaan
tykkään käyttää tästä tekoälyn jalostusasteen, että tavallaan että saataisiin se mahdollisimman korkealle Suomessa, niin miten tavallaan tällaisilla niin kuin riittävän joustavilla ja ketterillä menetelmillä pystytään sitten kuitenkin tavallaan vastaamaan siihenkin haasteeseen, mikä on niin kuin tullut ja tavallaan tuo mukanaan vielä uusia tavallaan tasoja kokonaisuudessaan tähän. Joo. Mä jatkaisin tuosta. Mä olin siis työuralla 3 vuotta myös silloisella Tekesillä, nykyinen osa Business Finlandia vaikuttavuusarviointitehtävissä. Olin myös yhdessä vaiheessa strategian sihteeri. Ja me mietittiin paljon juuri näitä asioita siinä työssä ja peilaten tähän taustaan, niin mikä on pienen maan kuin Suomi oikea innovaatiopoliittinen ratkaisu sille, että miten me saadaan niin kuin parhaat hyödyt tutkimusta, kehityksestä ja innovaatiosta sisään? Onko se, että me parustetaan niin kuin perustutkimukseen, jolla toki on niin kuin läikkymisvaikutuksia, jolla saadaan osaamista työvoimaa, mutta siinähän ongelma on se, että se tutkimustulokset on kaikkialle maailmassa hyödynnettäviä, jolloin Kiinasta voidaan ottaa ja kopioida nämä tutkimustulokset, otetaan arkaivista artikkeleita, tehdään niistä tuotteita. Vai onko se pikemminkin niin, että panostetaan johonkin tiettyihin sektoreille siellä perustutkimuksessa, jossa me niin kuin halutaan olla hyviä ja halutaan voittaa, vaikka kvanttiteknologia esimerkkinä. Ja sitten otetaan semmoinen strategia, että me ollaan se niin kuin hyödyntäjä, kaupallistaja, teknologian käytäntöön viejä, jolloin me itse asiassa voidaan vetää meillä on niin kuin Harvardin tutkimus, Yalein tutkimus, Cambridgein tutkimus, Oxfordin perustutkimus käytössä. Me voidaan ottaa ne vapaasti ottavilla tieteellisillä artikkelit ja miettiä, miten näitä hyödynnetään käytäntöön. Eikö tämä olisi pienelle maalle se, niin kuin se voittava strategia, mikä pitäisi tulla ehkä enemmänkin esiin tässä kokonaiskeskustelussa? Tämä kaupallistaminen oli niin kuin se just tavallaan, ja se on se, mitä itse niin kuin pohtin. Totta kai kun tätä kokonaisuutta pohtii ennen kaikkea niin Tranerymen näkökulmasta, niin se kaupallistamisen näkökulma tavallaan tässä, ja se rooli, mikä sen kautta pystyy tuomaan niin kuin myös niin ammattikorkeakoulutuksen kautta. Ehkä tässä kuitenkin tavallaan niin tässä maailmanpoliittista tilannetta, kun seuraa, niin toki toivon, että Suomi pysyy avoimena ja myös niin kuin tieteen ja sivistyksen osalta tavallaan siinä kehityksessä ja avoimen demokraattisena maana, mutta se, että kyllä me pitää olla ylpeitä myös siitä, että minkälaista osaamista ja pitää pystyä kiinni tavallaan niistä niin kuin meidän aha-elämyksistä ja sen kautta myös ottamaan niin kuin tavallaan niin kuin sitä voittoa. On, ja en halua siis, vaikka puhun tässä aika vahvasti, niin minunkin mielestäni perustutkimuksella on ehdottomasti paikkaansa. Ja niin kuin mun mielestä esimerkiksi aika Mariana Mazzucaton talousteoriat, jossa mielessä niin kuin valtio pystyy panostamaan tiettyihin sektoreihin ja aktiivisesti toimimaan niin kuin edelläkävijänä, vaikka edistetään tietyn alan kehittymistä, niin tähän ehdottomasti kannattaa panostaa Suomessa. Mutta toisaalta niin kuin, tässä on se juttu, että niin kuin meidän se tavallaan se koulutus- ja opetuspolitiikka on aika pitkään pysynyt saamaan. Maailma on muuttunut tosi paljon. Ja sitten mitä me tarvitaan tässä muuttuneessa maailmassa? Meidän pitäisi olla rohkeutta, uskallusta tehdä tämmöisiä uudistuksia ja muutoksia, että me pysytään tässä maailman muutosvauhdissa mukana. Ei voi olla niin, että Opetushallitus ja OKM ajattelee, että nyt sama juttu, mikä 30 vuotta sitten toimii edelleenkin. Ei ihmekään, että PISA-tulokset on pudonneet. Sanotaanko näin? Heidi, tässä nyt on ollut näistä eri sektoreista ja erityyppisistä yrityksistä puhetta, mutta mikäs rooli ammatillisella tohtoritutkinnolla voisi olla hyvinvointialueen näkökulmasta? No sanotaan, hyvinvointialueellahan se on ihan keskeinen rooli, koska jos ajatellaan, että ammattikorkeakouluilla on osaaminen sieltä nimenomaan tästä hoitopuolesta. Ja me tiedetään, että haasteita siellä paljon on, ja jos katsotaan maailmalla, mihin Tuomaskin viittasi tässä, että millaisia tutkintoja maailmalla, että ne on hyvin pitkälti myöskin niin kuin hyvinvointisektorin tutkimuksia. Minusta se on ihan keskeinen osa-alue on se hyvinvointipuoli, että siellä tarvitaan innovaatiota, siellä tarvitaan ihan uudenlaista ajattelua, ja ne osaajat, jotka vois lähteä sille ammatillisen tohtoritutkinnon polulle, niin ne nimenomaan löytyy sieltä hyvinvointialueelta. Ne on meidän sairaanhoitajia, ne on meidän ylemmän AMKin käyneitä osaajia, ja sieltä potentiaalia löytyy kyllä. Ehdottomasti se alue on niin kuin ihan tässä niin kuin keskiössä, ja mitä ollaan tämän 12 AMKikin kanssa keskusteltu, niin se on yksi haltuun otettava kokonaisuus. Entä sitten tämmöiset kestävyys- ja vastuullisuuskysymykset, mikä niiden rooli sitten olisi tässä? No, ne on varmaan semmoisia asioita, mitkä on aika pitkälle jo sisään kirjoitettu kaikki, jos puhutaan niin kuin eri ohjelmista tai koulutuksesta tai tutkimuksesta, niin ne on jotenkin niin kuin ne rupeaa olemaan siellä jo niin kuin sisällä. Mutta tietenkin, että niiden merkityksen niin kuin nostaminen, se, että ihan oikeasti sit pystytään niin kuin todistamaan ja todentamaan myöskin se, että se vaikuttavuus löytyy, tämä impact-puoli, ettei meillä ole pelkästään sitä panosta ja tuotosta ja vaikutusta, meidän täytyy miettiä niitä vaikuttavuuksia ja sitä kautta näitä täytyy pystyä myöskin
myöskin mittaamaan, koska jos ajatellaan, että tämä ammatillinen tohtoritutkinto, mitä me ollaan rakentamassa, niin sen tulokset mitataan hyödyissä. Ei mitata siinä, että sä sait julkaisua aikaiseksi tai muutamia artikkeleja tai näin, vaan se mitataan siinä, että ihan oikeasti jäikö viivan alle jotain, nousiko jalostusarvo tai tuliko uusia tuotteita tai palveluita. Että se on ne mittarit. Et siinä mielessä se merkityksellisyys ja vaikutus on siellä taustalla. Kyllä. No, kuten tässä on tullut nyt esiin, että kun edes YAMK-tutkintoja ei kovin hyvin tunneta ja varmaan tämä ammatillisen tohtoritutkinnonkin haaste on semmoinen tietyt ehkä ennakkoasenteet. Mitenkäs niitä lähdettäisiin nyt taklaamaan? Millä tavalla tätä pitäisi lähteä viemään tätä keskustelua, kun tosiaan tuntuu, että ihan peruskäsitteissäkin on aika paljon väärinymmärryksiä? No mä voin sanoa, että mitä tätä keskustelua ollaan käyty. Me ollaan siis käyty yritysten kanssa, yliopistojen kanssa, eri toimijoiden kanssa tätä, niin kyllä se, että pääsee semmoiseen niin kuin konkretiaan ja pääsee ihan oikeasti kertomaan, että miten se eroaa esimerkiksi tällä hetkessä niin kuin akateemisesta tutkinnoista ja mitä me niin kuin haetaan sillä, mikä hyöty siinä on, niin mun mielestä ne on ollut kyllä niin kuin tosi hedelmällisiä. Että sen ymmärryksen lisääminen, toki sitten kun puhutaan niin kuin suuresta yleisöstä, niin miten saadaan sitä viestiä perille, niin se on tietenkin haaste mutta kyllä mä uskon, että tämmöisten niin kuin konkreettisten esimerkkien kautta, ainakin itse olen huomannut, että niin kuin sillä on merkitystä ja viesti menee perille. Ja aina tarvitaan pionaareja. Se, että jonkun pitää se keskustelu uskaltaa avata ja tuoda uusi ajatus ja ennen kaikkea rakentaa vielä sellainen niin kuin perusteltu malli, jonka kautta sitä pystyy viemään eteenpäin. Ja ehkä tässä tavallaan, että meillä on yrityksiä, jotka tunnistaa sen tarpeen ja tiedostaa tavallaan sen tarpeen, mutta sitten meillä on myös paljon tavallaan, että se korkeakoulujen pusku myös sinne työelämään tavallaan siitä, että hei, te tarvitte 5 vuoden päästä, 10 vuoden päästä tämän tyyppistä osaamista tavallaan, niin se rohkeus myös niin kannustaa näitä muita yrityksiä, jotka ei välttämättä ole vielä kiinni siinä. Että tavallaan se riippuu hyvin paljon niin yrityksen omista lähtökohdista ja ehkä vähän niin lähestymiskulmasta, että tavallaan, että onko totuttu tekemään asioita tietyllä tavalla ja sitten voidaanko vähän niin rohkeammin miettiä myös uudenlaisella osaamisen kulmalla, että mitä se seuraava meidän askel voisi olla. Ja kyllä varmasti ne tulokset merkkaa. Että nimenomaan niin kuin totesitte, että tavallaan mitä jää viiva alle ja sitten kun siitä rupeaa tulemaan tuloksia, niin saadaan case-esimerkkejä, joita voidaan tuoda esiin. Että meillä on nyt yksi case-esimerkki, että me ollaan HAMKin kanssa tehty yhteistyötä tutkimuksessa ja meillä on domain-spesifi tekoäly 3D-värissä käytössä koulutussellan tuotanto, joka ei hallusinoi niin paljon kuin avoimet tekoälyt, joille voi luottaa tietoturvallinen, niin kuin paljon hyötyä nykyisessä kilpailutilanteessa. Kyllä. Tuomaksen kanssa vielä jatkaisin tästä. Olet todennut, että työnantajapuoli on usein, tavallaan kehittäminen tapahtuu semmoisina yksittäisinä, pistemäisinä tilanteina. Niin miten sä näkisit, että näillä ammatillisilla tohtoritutkinnoilla pystyttäisiin siinä mielessä niin kuin kehittämään sit myös työnantajien ja organisaatioiden toimintaa? Joo, ehkä vähän sivuttiinkin aikaisemmin sitä liiketoiminnan ja johtamisen kehittämistä ja ehkä se oma pohdinta vähän siinä, että jos miettii, miten niin kuin jäsenen näkökulmasta aika usein menee, että opiskellaan tradenomiksi, sen jälkeen ollaan työelämässä. Me jäsentutkimuksessa itse asiassa nousee myös se, että 11 vuotta menee siitä hetkestä, kun ollaan valmistuttu tradenomiksi, kun on valmistunut tradenomi YAMK:sta. Eli tavallaan, että se työelämälähtöisyys on niin hyvin, hyvin vahva tavalla ja haetaan sitä polkua. Mutta sitten jos miettii sitä, että vaikka 25-vuotiaana valmistut tradenomiksi ja käytännössä 11 vuodella, niin se on 35-36 paikkeilla, kun työuraa on vielä niin kuin reippaasti yli puolet jäljellä. Niin se, että mikä on se seuraava osaamisen steppi, että laitetaan lainatakseni Alexander Stubbin puheenvuoro ammattikorkeakoulupäivillä, että tavallaan että se on kyllä tällä hetkellä, että opiskelet, teet töitä, opiskelet, teet töitä, opiskelet, teet töitä. No toivottavasti nyt se ei suoraan ole se viimeinen kohta se että kuolet, mutta, mutta tavallaan se, että se jatkuvan osaamisen kehittämisen kulmassa, niin tavallaan se, että mitä tavallaan sen 35-vuotiaan maisteri AMK:n
mikä hänen steppinsä on 45-vuotiaana. Ja siinä tullaan siihen niin työyhteisön kehittämiseen niin pitkäjänteisesti tavallaan ja kokonaisuuteen siitä, että mikä on se suomalainen kulma, jolla tavallaan pystyttäisiin myös tällä niin ammatillisen tohtoritutkinnon kautta tuomaan vähän niin uutta ajattelua siihen niin työyhteisön ja työelämän kehittämiseen. Niin on se niin oma pohdinta tämän asian tiimoilta. Joo, ja siinähän työnantaja myös sitoutuu ihan toisella tavalla, koska työnantaja saa hyödyn siitä, että työntekijä kouluttautuu, koska nythän se saattaa sitten, jos on tämmöinen yksilöprojekti, niin siitä ei välttämättä työnantaja sillä tavalla hyödy. Jussila. Mä muistan, kun mä vastaväitelleenä vuonna 2010-2011 meni mun ekaan niin sitten akatemian jälkeen työpaikkaan semmoinen teknologiakonsulttiyhtiö nimeltä Spinverse. Ja siellä mä olin sitten siinä haastattelussa ja yrityksen omistaja ja toimari haastatteli mua ja hän totesi sitten lopuksi, että saan paikan. Ja hän sitten kertoi mulle pari asiaa, mitkä haluaisin tässä jakaa, kun olin tohtorina just päässyt tuo elämään. Niin hän sanoi, että Jussi, että sulla on todella vahva niin kuin toi yhden alan osaaminen. Että hän arvostaa sitä tosi paljon. Mutta että sä pystyt menestymään tässä työssä, sun pitää nyt kartoittaa muiden alan osaamista. Pelkkä tekniikka ei riitä. Sun pitää ymmärtää, mikä myy, miten toimitaan asiakaskontekstissa. Ja tällöin susta tulee tuottava työntekijä niin kuin yritykselle. Ja hän sanoi, että tämä oli se pääasia, mitä hän katsoi sen haastattelun aikana. Onko minussa oppimiskykyä siihen, että mä en nyt ajattele, että mä oon niin maailmanvaltias, kun mä osaan koodata matriisiteknologialla, SVD-algoritmeja ja parallelilaskennalla jonnekin CSC-koneille. Se ei ole se pointti. Pointti on se, että onko mä valmis ymmärtämään, että tämä on vasta sen oppipolun alku. Ja mä pystyn sitten, on tosi paljon muita asioita, mitä mä en tiedä. Ja ehkä se on myös se, että siitä tavallaan tulee tietynlainen pelko, kun sä opit niin, tavallisessa akateemista, sä opit niin spesifiä alaa, niin sä pelkäät kaikkea muuta, mikä on se ulkopuolella, jolloin se yleensä sitten menee itse ja sä vähän niin kuin ylpistyt. Ja niin kuin kaikki muu ei olekaan sitten tärkeää, vaan se mun juttu on tärkeää. Niin tämän rikkominen, niin se on myös se, niin kuin se yksi juttu. Tieto lisää tuskaa. Kyllä. Mennään vähän ajassa eteenpäin. Kuvitellaan, että on vuosi 2040 ja ammatilliset tohtoritutkinnot on Suomessa ihan täyttä totta ja pilotti on jo muuttunut vakiintuneeksi toiminnaksi. Te kolme olette semmoisessa raadissa palkitsemassa parhaita PK-yrityksille tehtyjä ammatillisia väitöskirjoja. Minkälaisia tutkimusprojekteja te palkitsette? Minkälaisilla hankkeilla siellä on onnistuttu kehittämään PK-yritysten kilpailukykyä ja innovaatiotoimintaa? Tuomas Ola. 2040 on mielenkiintoinen. Tässä taidettiin sivutakin nopeasti, että korkeakoulun visiokeskustelu on myös niin kuin käynnissä ja tavallaan senkin se deadline on sen 2040 ja vasta tämä niin kuin peilautuu kokonaisuudessaan siihen, että miten koko korkeakoulusektori tavallaan ottaa askeleet sinne ja totta kai se, että ammattikorkeakoulujen rooli on äärettömän tärkeänä 2040-luvulla, että se on se mitä ennen kaikkea tässä haluaa alleviivata tähän siihen kohtaan. Mutta tuossa raadissa, niin kyllä se vaan, se mitä vähän tuossa aluksi esittelitkin, että maailman paras työelämä, että miten työelämä ja osaaminen, niin mitä Trademen osalta ollaan niin pidetty ääntä, että tavallaan että se on se tavoite, johon Suomen pitää mennä ja myös palataan siihen ilmeisen pääoman osalta. Ja tässä kohtaa tullaan, että kyllä mä haluaisin olla palkitsemassa sen tyyppisiä, mitkä on niin rohkeita ja jotka tavallaan, että mennään ehkä nyt ollaan puhuttu niin yksilöistä ja yrityksistä, mutta jotka hyödyttää koko yhteiskuntaa, koko Suomea tavallaan, että ollaan sivuttu sitäkin aihetta, mutta ennen kaikkea sellaisia, jotka ei nyt ehkä niin uutta Nokiaa, mutta vähän jotain sen kaltaista. Kiitos. Kyllähän mä haluaisin olla semmoisessa paneelissa, jossa olisi niin kuin palkitsemassa erilaisia uusia patentteja, ja kyllä mun mielestä se nobelistikin olisi ihan kiva. Että mun mielestä, jos miettii, että miltä alalta meillä aikaisemmin on ollut nobelisteja, niin on aika soveltava puoli ollut. Että kyllä musta se olisi hienoa olla semmoisessa raadissa, missä voisi pari nobelistia palkita. Mä ehkä ajattelisin sitä niin, että niin kun nämä tulee arvioitavaksi, niin mä tunnistasin ne niin kuin mun elämästä. Että tavallaan, tässä on tämä firma, joka oli tehnyt mun lapsille tämän opetusmateriaalin, tai tässä on just tämä tyyppi, joka oli rakentanut sen ilmastointilaitteen sieltä meidän niin kuin, aulasta. Et ne olisi hyvin tämmöisiä niin kuin käsin kosketeltavia, tunnistettavia, arkeen tuotuja, palaan tähän Tesla-juttuun. Että niin kuin,
kyllä mä tiedän, että niin kuin sähköä tarvii. Et siinä ei tarvitse ruveta miettimään tavallaan sitä, että no mihinkä mikä sinänsä voi olla tärkeä aike, vedän tämän ihan hatusta, kun Viiriäisen ekosysteemivaikutus 2/3 asteen lämpenemisessä tässä biomissa vaikuttaa, joka sitten on vaikeampi tavallaan niin kuin ymmärtää, että vaikka sillä voi olla merkittävää vaikutusta, niin se on vaikeampi ymmärtää siinä hetkessä, että okei, tämä oikeasti liittyy mun arkeen. Mä ajattelen, että paljon lähempänä sitä niin kuin oikeata tavallaan ihmisen arkea nämä tutkimusaiheet. Joo, tässä on niin tälläkin hetkellä niin meitä kohti posottaa aika monta valkoista lediä ja miettii sitäkin tarinaa tavallaan, mikä senkin takaa löytyy ja tavallaan miten sitä myös on palkittu, niin tavallaan sen tyyppisiä olisi kyllä niin kuin, todella niin kuin, siis ilo päästä palkitsemaan ja nostamaan esiin siinä kohtaa, että hei, että oikeasti tämä on näitä asioita, jotka vaikuttaa meidän ihan jokapäiväisen arkeen. Tuo oli hyvä pohdinta. Joo. Pikkusen on pakko haastaa näin humanistina, että entä sitten kun ollaan aika tässä nyt tällainen teknologia-orientoituneita ja haetaan tämmöisiä niin kuin jotenkin ihmisen ulkopuolisia ratkaisuja, niin minkälaisia on sitten ne humaanit innovaatiot ja se osaamispääoma, minkälaisia on ne konkreettiset ikään kuin tuotteet, jotka syntyy siitä, että me ihmisinä kehitymme? Joo, tämä vähän mutustelin siinä omassa äskeisessä alkupohdinnassani sitä, että maailman paras työelämä, että se työhyvinvointi, että oikeasti että suomalaisissa niin työpaikoilla niin asiat on hyvin, työssä voidaan hyvin, työssä ollaan innovatiivisia, niin tavallaan kyllä niin totta kai, niin kuin, että löytyisi sellaisia elementtejä, jotka vie niin hyvinvointi ja innovointi kulkee käsi kädessä, niin tavallaan, että on mahdollisuus, että jotta on mahdollisuus olla niin kekseliäs ja tuoda uusia mahdollisuuksia, niin pitää olla niin samalla sen kautta se, että se maailman paras työelämä on niin hyvä tiivistys siinä. Että kyllä mä haluaisin, että kaikessa kuitenkin olisi se kestävyys ja ihminen tavallaan myös niin kuin aina siinä kriteerissä mukana, vaikka se tuote olisi kuinka tavallaan tärkeä niin kuin meidän jokaisen päiväiselle käytölle, mutta se, että sen taustalla on kuitenkin niin kuin kestävyyden huomioiminen ja myös se, että ihmiset on ollut sitä tekemässä. Tuo on äärimmäisen tärkeää, mitä Tuomas otti just tuosta kestävyydestä esiin. Ja tosiaan ajatellaan, että miten me esimerkiksi HAMKissa tänä päivänä, niin mehän ollaan kaikki meidän opetussuunnitelmatkin rakennettu niin, että jokaiseen opetussuunnitelmaan se kestävyys on niin kuin sisään luettu. Mutta kyllä mä näen niin kuin tämän hyvinvoinnin ja tämän inhimillisyyden, että puhutaan me vaikka sitten adaptiivisista roboteista tai muista vastaavasta, että siellä on se human niin kuin taustalla, että ilman muuta niin kuin ne kaikki täytyy. Mutta sama mitä Jussi tässä sanoi, että nämä on aika kompleksisia asioita, että täytyy montaa asiaa niin kuin yhtä aikaa miettiä ja pohtia, että ei pelkästään teknologia on ratkaisu, vaan miten teknologia ja ihminen toimii yhdessä ja näin. Ja miten vielä niin kuin tämä hyvinvointi saadaan siihen, että kyllä mäkin niin kuin peräänkuulutan sitä vielä parempaa työelämää, vaikka me ollaankin niin kuin teknologisesti orientoituneita, niin siinä on niin kuin se juju ja siinä on ne ratkaisut. Jopa globaalisti me eletään nyt tämmöistä aikakautta, jossa niin kuin tämä teknologisesti taloudellinen kasvu on niin kuin tavallaan se dogma, mikä ei välttämättä ole ihmiskunnalle paras juttu. Että meidän niin kuin johtajat Donald Trump ja Elon Musk Jenkeissä niin edustaa tiettyä näkökulmaa, jolla niin kuin humanismilla melkein ei ole sijaa. Mutta on tärkeää myös ymmärtää, että niin kuin, mitä me oikeasti tarvittaisiin ihmiskuntana globaalisti. On rauhaa, kestäviä ratkaisuja, joku yhdistynyt kansakunnat, joka oikeasti toimii. Nämä ihmiset ei tule sitä tekemään, kun ne on sitä teknologis-liiketoiminnallista dogmaa. Meidän pitäisi jollain tavalla pyrkiä murtaa sitä dogmaa, että me päästäisiin takaisin niin kuin humanismin lähtökohtiin ja siihen, että me oikeasti pystytään luomaan yhteiskunta. Vähän niin kuin Star Trekissa on tämmöinen tulevaisuus, joka oikeasti toimii. Niin tätä ei itse tapahdu tällä teknologis-liiketoiminnallisella innovaatiolla. Ja tämä on iso juttu, tämä on ehkä iso juttu tavallaan niin kuin kysymyksenä, että tähän pitäisi pyrkiä jollain tavalla vaikuttamaan. Ja en tiedä, ollaanko me oikeita ihmisiä sitten siihen, että täällä pitäisi olla Greta Thunberg tai joku muu, että kertomasta, miten se toteutetaan. Ja ainakin vähän nuorempia. Vaikka kiitos, mä en tilannut tätä, mutta tämä oli erinomainen puheenvuoro. Meillä ilmeisesti kuitenkin mikit toimii tonne areenaankin, että jos joku haluaisi tässä kohtaa jotakin kysyä, meillä on ihan pari minuuttia, niin joku nopea kysymys tai kommentti yleisöstä. Siellä nousee käpälä pystyy. Odota hetki, mikrofoni tarvitaan, että etäilijät kuulevat kysymyksen. No niin, kiitos. Joo, enemmänkin ehkä kommentti, että en osaa suoraan tässä kysyä, että on mielenkiintoisia asioita siinä, mutta että mä niin kuin ehkä kumminkin korostaisin sitä yksilön tavallaan huomioon ottamista. Että mä itse ollut 90-luvulla olin Helsingin yliopistossa ja tehtiin yhteistyötä sitten. Siihen aikaan ei kukaan puhunut AMKeista, ei kukaan tiennyt AMKeista, oli opisto.
Ja kun me tajuttiin se, että on niin kuin ihmisiä, joilla on vähän erilainen niin kuin lähtökohta. Toiset on teoreettisestikin aika pitkällä, mutta ne ei välttämättä tiedä sitä, ja ne on sitten siellä opistossa. Me luotiin sellaiset linjat, joilla sitten pääsi suoraan sinne yliopiston puolelle opetukseen, ja sitten jos oli niin sellaiset niin edellytykset siihen, että mentiin vähän ohitte näiden tämmöisiä hienoja niin kuin pääsykokeiden kanssa. Että mä ajattelen tätä nyt lähinnä, jos ottaa niin kuin tähän päivään sen kiinni sitten, että ketä on nyt sitten ne, jotka tulee sinne ammatilliseen korkeakoulututkintoon, tuleeko ne suoraan esimerkiksi sieltä työelämästä, mutta vaikka ne olisi aika lahjakkaitakin, niin miten ne saa semmoisen, tavallaan pääsee kiinni siihen niin kuin semmoiseen tohtoriopinnon maailmaan. Se ei ole nyt semmoinen 2 viikon pikakurssi. Että, niin kuin, ja miten tämmöisiä niin kuin eri ihmisille sitten rakennetaan, että tämmöisellä niin kuin konkretiatasolla pitäisi päästä sitten siinä, että se ei jää vaan tehdään tämmöinen yleinen rakennelma sinne, vaan että siellä pitäisi se sisältö saada. Joo. Mä voin vastata, koska tätä nimenomaan pilotissa mietitään ja meillä on juuri nimenomaan, koska me tunnistetaan se, että ne on hyvin yksilöllisiä polkuja ja ne on nimenomaan vähän tämmöisiä räätälöityjä ja siinä nimenomaan ohjauksen tarve on myöskin iso ja näin ja sillä lailla juuri rakennetaan sitä kokonaisuutta, että hieno puheenvuoro, koska se on tavoite. Ja tässä vielä niin hyvä pointti tavallaan se, että se yksilön kiinnostus ei aina yksin riitä. Eli tavallaan, että miten niin yritykset kuin yhteiskuntakin tukee sitä osaamisen kehittämistä työelämässä, niin on se tavallaan, että minkälaisia rakenteita, minkälaisia järjestelmiä, minkälaisia tukimuotoja ja kuinka rohkeasti yritykset pystyy niin kannustamaan osaamisen kehittämiseen ja myös totta kai tämä, että yhteiskuntakin myös sitten omalta osaltaan toivon mukaan paremmin jatkossakin vielä. Nyt valitettavasti ei ehditä ottaa enempää kysymyksiä eikä kommentteja. Tässä kohdassa on aika kiittää. Jussi Kajala, Heidi Aho-Kallio-Leppälä, Tuomas Meriniemi, lämmin kiitos tästä hyvin merkityksellisestä keskustelusta. Kiitos. Kiitos.